puoli kahdeksan illalla. Aseman sillalla ukko Pekka ruskeine vaunuineen lähtö valmiina. Lähettäjä lyhtyä heilauttaa, luvan veturille antaa, savu silloin tupsahtaa, rautapyörät kirskahtaa. Makuvaun on pehmeä peti, vaan en nukahda heti. Elokuussa 38 junamiehen matkaa veti. On muloa, on suhmuraa, on tikkalaa, on onkamoa. Kipinät viipusta lentää kohti taivasta. Minä olen haave matkalla Joensuusta kohti Viipuria. Minä olen haave junassa kohti kaupunkia, jossa iso äitini asui pikkuisena likkana. Ja jonne en voi oikeasti koskaan palata. Valassa, niin tottava justiinsa, on käytävä aseman kuppilassa pilsneri juomassa. Asemalle jääpi porukkaa, jääpi ukkoa ja akkaa, vaan ei se siihen lakkaa, lisää kyytiin pakkaa. On jo aamutyö, ukko Pekalla täysi työ, Helisen vaaran asemalle saavutaan myö. Pian ollaan jo Karjalan kannaksella, tulevilla taistelutanterilla, vaan silloin jo aika lailla, onneksi unten mailla. Minä olen haaven matkalla Joensuusta kohti Viipuria. Minä olen aavejunassa kohti kaupunkia, jossa iso äitini asui pikkuisena likkana. Ja jonne en voi oikeasti koskaan palata. Andrea ei ole takana, no voihan pakana. Vielä nukuttaisi, onko Viipuri kaukana. No kippari ovehen kolkuttaa, että ruvetkaahan jo nousemaan. Kun silmäni avasi, näkyi linnan Viipurin. Asemalle saavuttiin, pojat se on silviisi. Kampeet ja rompeet laiturille nostettiin. Ukko Pekka lopulla matkaansa, oiko väsynyttä jalkaansa, vaan mikäs tässä mulla viipurlaiseen kotiin tulla. Minä olen haave matkalla Joensuusta kohti Viipuria. Minä olen haave junassa kohti kaupunkia, jossa iso äitini asui pikkuisena likkana. Ja jonne en voi oikeasti koskaan palata. Minä olen haave matkalla Joensuusta kohti Viipuria. Minä olen haave junassa kohti kaupunkia, jossa iso äitini asui pikkuisena likkana. Ja jonne en voi oikeasti koskaan palata.